Siis mulla äsken meni yksi video pieleen, jos mä laittanut sitä. Ja siis tämän videon aiheena on, että mä muistan kaikkia karkkeja, kun mulla on tuolla karkit. Siis tuolla. Ja mä menen sit kohta, tai nyt hakeen ne. Ottakaa hetki. Nyt mä käyn hakeen ne. Tässä tämmöisiä näin upeita kortteja. Laitan ne johonkin. Siis nyt mulla on täällä tikkari. Ja sit mulla on täällä sitä korua. Otin ne tonne. Ja mä laitan ne tähän itse asiassa. Ja sit mulla on tämmönen mansikka, karkki. Missä näitä on. Ja sit mulla on Coca-Cola myös. Sit mulla on täällä... Mitäs muuta mä ottaisin? Mä en osaa ehkä näitä tämmönen tutti. Tai mikä nyt onkaan. Sitten mulla on nallekarkki. Ja mulla on yksi semmonen, mikä on paperissa. Tämmönen, mikä on paperissa. Karkki. Ja sit mä vielä otan yhden karkin. Ja tämmönen aakko. Ja ottakaa hetki. Ja siis nyt mä maistan tätä. Ottakaa hetki. Mä syön täällä. Ja moi taas. Äsken laittaa tämän pauselle. Ja nyt mä syön tän, mikä on paperissa. En mä ehkä tiedä, onko tää hyvää, mutta taas mä laitan pauselle, kun mä syön. Toi on aika hyvä. No, siis. Ja nyt taas ison yhden karkin, joka on nallekarkki. Jaa. Vaikka siitä pitäisi leikata kaikki. Joo, nyt mä sen pois. Se vaan tukoisi sitä. Tää on tosi hyvä. Niin hyvä. Tuleeko nää nelonen? Joo, mä laitan nyt pauselle. Oikeesti? Meneekö nää kaikki? Siis, ja nyt taas mulla on Coca-Cola kakki. Tuollaista ei tiedä. Coca-Cola. Tai niin laittaa noita juttuja. Ja Se on joutunut malako. Mikä tässä? Ja nyt mä taas syön tän. Mistä käytetään mun vaatteet? Tässä on vielä. Tässä on. Mansikka. Ja mä voinkin kuvata uuden videon, koska aikuiset menee jonnekin leffateatteriin varmaan. Tää häkläsää. Toi. Mitä? Siis Tilatkaa mun kanavaa! mun veli häslää tosi paljon. Aina kun mä teen videoita. Nyt hiljaa! Ja mun puhelin tippuu. Mun toi häslää. Ja roikkuu sangossa. Nyt. Mä opetan nyt, koska en mä nyt voi syödä tätä kariin, enkä tätä. Tai mä otan yhden tämmösen. Vähän niinku helmen. Aika hyvä. Tosi hyvä. Mutta tykätkää. Tilatkaa. Mukaan.